Toivottavasti tää on vain nyt. Huhhuh. Jep. Dr. Gold, Joe Robot. Katsotaan kerkeäkö. A brawl is surely brutal. No niin, silloin läks. Katsotaan taas. Wah, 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 vaan sullekin. Okei, se meni hyvin. Ouch. Ja heti kun... Ja heti kun menin sanomaan, niin mulla alkaa menemään päin helvettiä. Säätänän saatana. Tulee tollasta saatana säteilyä vielä kaiken lisäksi, niin... Mitä vittu? Mulla oli äsken... Mä en ottanut äskeen sosumia. Mitä mulla nyt on vain yksi osuma? Ja suoraan vittu sinne. Pakko yrittää olla ottamatta osumaa tästä näin. Right, unohtui katsoa, että... kai tää ettei pudota freimejä. Oh, right, hups, anteeksi, olen unohtanut jättää tänne. Olen unohtanut... Hyvä, kun tajusin juuri nyt. Vielä yksi. Nämä ovat... Ui saatan, sehän meni, no. Ja se meni päin vittua, se. Anteeksi tuli viesti, niin.
No niin, no niin, paino nyt helvettiin sieltä, kiitos. Olisikohan tossa tarpeeksi nyt, että se alkaa vaan ampumaan? Wow. Okei, tuo oli mikä muhun nyt osuu, mutta... Okei, nyt on 3 osumaa tähän, mikä on ihan huopien hetki. Unohdin laittaa tästä asioita taas siihen, että ovat oikeassa täydessä järjestyksessä. Okei. Okay. Vittu. Perkele. Puoleen väliin vasta tuot... Making bacon. En haluaisi ottaa tässä vaiheessa yhtään osumaa. Haluaisin tuhota tuon ottamatta osuuton. Aha, se mukaan osuu muhun. No niin, toi pommi sit varmaan on tapahtanut siellä. Saatanan, saatana. Oh shit. Se tuli nyt jo siihen. Ja suoraan sit siihen. Mä odotan oikeesti nyt siihen vitun viimeiseen muotoon siihen, että mä saan ton jo.
Ui, ha! Jesus. Robot pois. Sweet. Aivan vitun sweet. Ei ollut kovin pahaa sitten enää tuo. And Dr. Carl's robot soul contract. Tuolla olisi mausoleumi, mihin mun pitäisi varmaan käydä, missä mun pitäisi käydä. Hakea sieltä se uusi ultti, tai viimeinen ultti. Tää pitäisi olla aika kaverinnassa vedettynä, mutta toinen ottaa toisen puolen, mutta parroharjoittelua. Just tämän. Now go. Vittu, pitäisikö mun vaihtaa itse tohon toi yks autoparry, että vähän ton vittu autoparryn tohon noin, se voi auttaa meikäläistä tässä enemmän. Voi auttaa mua tässä enemmän. Vittu tää on! And begin! Noin. Magician Lord. Achievementti tuli siis. By goodness, you came by... Goodness, you came by... Those lousy ghosts had me good at that time. Here's the last magical super aura I was able to find for you. Well, time for me to take a powder. Good luck. Oh well. Käyn hakemassa juotavaa. Ai, tulen takaisin. No
numero kolme, Final Super. Se on tää Ghosti. Viimeinen ulti. Phantom Train. Simplellä ei vetä, mutta regulaarilla vedetään. A great slam and begin. Tää oli aika mielenkiintoinen loppujen lopuksi, kun tätä yritti eilen. Vähän samalla kun opettelee ajoitusta tohon, että toi, kun tulee toi noin, niin... Oh shit. Ah, kiitos. Kokeillaan... Oh! Oh! Oh, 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 ne pitää molemmat tuhota. Hyvä tietää. Ow. Aha, ei mun tuota pitänyt vetää, mutta... Aha, you die, mä voin ihan persi. No, kohta se nähdään tässä, että... Ow. Ow. Retry. No voi vittu. Yhden ehkä voi tässä ottaa, mutta kahta nyt ei missään nimessä. Mieluiten tän pitäis ihan no-hittinen, mut... Aina saa toivoa. Ui, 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 ui. Loistava no-hittinä.
Good day for us. Well done. You're up. Oi, vittu. Meni ihan päin vittua tämä. Tää on hyvä, kun se on tähän pitää keskelle. Yksi osuma. Oh shit, se muuten. Sehän tarkoittaa vain sitä just, että pitää olla tarkkana tämän kanssa. Ai, nyt on pudottanut framei. Oh shit. Oh,
kokeillaan. Oh, right, kun tätä pitää... Vittu, kun tän pääsis ottamatta osumaan, niin ois jees. Anteeksi tämä näitä pieniä viestityksiä tässä näin, niin vähän menee. Niin joo, aivan. Uusiks vaan. Tää pitäis päästä osumatta. Tähän alkaa olemaan se niinku... Mietittävää, että ei taida olla ihan oikee tähän tää haamu. Viestin loppuun ja katson samalla itse asiassa tästä asetuksesta, mikä minulla on bitrate tällä hetkellä. Joo, tää on ihan fine bitrate, kyllä. Ok. I can see into the future, you will be counting worms. Vittu, nää vittu tekstitkin on aika niin mahtavia tähän näin.
Uusiks vaan. Au. Ui, ouch! Ei, tästä menee ihan päin vittua. Menee ihan helvetilleen. Tämän kun pitäisi päästä ennemmin kyllä no-hittinä. No, sinne mä halusinkin just. Osuinpas siihen vielä. Kuolema tuli. Au. Aha. Uusiks vaan. Tää meni päin helvatua. Ja vittu, tää menee nyt ihan päin. Ow. No. Onks toi ton keskelle se saatana? Joo, ehkä vois vaihtaa tässä tän.
Oh, right, mun piti tää superi vaihtaa. Tää vitun energy beami, se vois olla vaan hyödyttävämpi tässä. Ei saatana, se... No se oli taas ihan omaa mokaa, että... Autoparra. Kiitto. Next up, your funeral. Now go. Silmiä riittää. Alrighty then. Oh shit. Tää on muuten viimeinen osio. Miten vittu toi pitää voittaa? Pieni hetki. Se oli töiden WhatsApp-ryhmä taas, mikä tässä on pari viestiä. Työpaikan WhatsApp, mikä tässä nyt vähän häiritsi, mutta... Mutta eipä siitä enempää. Okei, mä oon päässyt nyt viimeiseen, junan viimeiseen muotoon. Aha,
ja tää tarkoittaa sitä, että en tuu pääse sinne uudestaan. No en tiedä. Riippuu meneekö toi miten kivuttomasti tuo... Meneekö tämä miten kivuttomasti, sillä nythän mä kekkasin... Ei oo tänne tietenkään, ei. Joo. And you died. Oho, tää menee jo liian hyvin, mut... Okei, tää on ihan saatana, jees. Jumalauta, se oli lähellä. Oh my! Oh yeah! Pitääks mun parryttää tuo tota noin? Vittu se ponnatti tohon noin. Voi vittu, se oli noin lähellä. Ei saatana. Se oli noinkin lähellä. Tää menee tänään kyllä. Shit, toi oli virheveto. Tuota mun ei pitänyt tehdä, mut... Shit. Suotetaan sun naama ensi. Thank you.
Shit. Oh my. Vittua tossa ees kävi. Mieluita, kun pääsi silloin no-hittinä tänne. Ois jees. Melkein pääsin tässäkin just tohon. Okei, tääkin on vaan niinku RNG:stä kiinni, että... RNG:stä kiinni, että... Menee nyt semmoseks, että sieltä tulee kuitenkin toinen osuma, niin... Pitäisikö mua ottaa tähän vaan oikeestikin se... No, mitäkään mä teen automaattisella... Tässä automaattisella parrylla... Itse asiassa joo, exit on map. Tässä mä en tee automatic parrylla mitään. Vaihdetaan 8-way. Normaalisti. Joo, tolla se ei ehkä toimi noin. Niin kauan, kun se tekee tota noin, niin... Oh shit. Mm-hmm.
perkele. Musta tuntuu, että se on vaan tällä ihan perus... perusbustalla mentävä. Vaikka... Joo, menee heti paremmin tässä jo. Vaikka se tuntuikin menee vähän kauemmin, mut... Saatana, se meni sinne läheltä. Repeskö sulta pelisuka? Hei, Sive, ei revenny vielä vaan mä, mulla on tekstiviesti. Tekstiviestiä kirjoittelen samalla. Tää on ainut niin kun jäljellä boss, niin kun näistä perusbossista, ja tää ei ole mistään mukavimmasta päästä oleva perkele bossi. Silmiä lentää. Oh shit. Uusiks. A great slam and answer. It's on. Wow. Oh shit, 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 shit. Aatana näitä silmiä. Onko pääsis vaan niinku no-hittinä vetämään, niin ois jees, mut...
pääsis vaikka viimeiseen kohtaan. Pääsis viime... Aha. Kuule, mutta mitäpäs taksisuhari arkeen? Se autoparre, niin se voisi blokkia sieltä. Mutta... No. Pyöritä sitä saatanan... olla ihan niitä näitä juttelee hänen kanssaan tossa tai viestittelee. Vittu saatana, tohon ehkä tarvii se autopa... niin, autoparry auttais tässä ihan pirusti, mutta niin saattais ylimääräinen hiparikin. Autoparro ehkä tässä parempi sittenkin kuin ylimääräinen hipari. Kun tuntuu, että se auttaa. Muuten voisi tässä käyttää varmaan sitä haamumuotoa. Mikä tekee eniten damakee, mut... Se on vaan kun... Tässä olla... Aha. Kohta pätkäsee varmaan. Ei. Kun on tämä, on ainut liikkuva alusta, niin... Noin. Oh shit. Se on suomea. Aha. Hmm.
Ai, te siulla ja siun muijalla meni poikki vai? Minä en ois taas sinänsä, että... Sieltä keskeltä. No mä sit, mulla on tässä hyvä niinku hauskoja juttuja kerrottavana vielä esimerkiksi kun mä lopetan, niin... Pitää vittu, mitä kattoin noin ruuemot, mitä se noin on, niin... Smug. Mut siis sulla kävi semmonen juttu muijan kanssa. Tiedän tunteen. Vähän liiankin hyvin. Kun mä eilen sua oottelin sinne keskusteluun, mutta ei se oo ikinä näkynyt siellä. Ja okei, mä tiedän, sun piti herätä aikaisemmin niinkun... No, can do, japa japa do, joo. Näitä käy. Ah, niin sä olit treeneissä. Juu. Niinku aivan niin. Niin, niin sulla on niitä reenejä, niin... Jaha, sieltä tulee haamu. Oh my. Ja mä en tiedä, että se on täällä näin, se on tohon noin osuttava. Shit. Fuck. Tänä. Ei voinut niinku yhtään lähemmäs mennä. Repeskö sulta pelisuka? Turpaa kiinni. Siinä sulle. Ole kiltti, älä puhu siitä. Se on liian tuskallista.
Noin. Vittu! Ai saatana! Tästä meni ihan. Äänit sydämivät. Ei joo, toihan on vanha toi tuska. Viimeisin mulla on vaiskaa, en mä oon lisännyt mitään. Hui saatana! Sehän kävi länsimä. Siis mä oon vaan vaihtanut ton, niinku, ton äänikomennon nimen joku aika sitten, ja vittu. Ja tästäkin on jo aikaa. Se vielä menee jossain välissä. Kyllä se vielä tää joskus menee. No niin, tuuhan tänne sieltä. Täällä on hyvä. Hyvä tämmönen juustokulma. Kestää toki jonkin aikaa, mutta se ei ollut ihan se mitä mä hain takaa, mutta Oi. No voi perse. Eiku niin joo. Ei mitä sittenkään ja koska täältä tulee tämä saatana luurianko. Nyt tää mennään. Oh yeah, nyt. Oh shit. Nyt vähän tämmöstä pakkopullaa, mutta annetaan sit tykittää sinua.
Yes! A trip downtown! Achievementti, siis. Phantom Express, myös oli Phantom Train. Hei, se mikä paras ollut, mutta hei, se oli läpi silti. Tuolta. Ei ole enää kuin kaksi jäljellä. Meillä olisi King Dice ja Devil. Inkwell Hell. Vittu, mikä musiikki. Fiilistele sitä hetki. Jaha, ja nyt alkaa netti vittuilemaan. King dies. Well, looky here, you actually pulled it off. But you made me lose a bet. And for that, you ain't seeing the boss just yet. You're gonna play a little game. We're gonna play a little game first. Voi pojat. Mikäs, hetkonen, minkähän mä näistä haluisin aina? Kolmonen. Tää oli... Eiku vittu, onks mä tällaista edes piessy? En. Eiku niin, tässä on omat bossinsa, et... Ei ku Venta Hall. Tää voi olla... Tämähän voi olla tuota... Tossa... No. Ei! Oh wait, niin tää on just tämmönen niinku omia paikkoja tänne. Joo, eihän näitä saatana. Joo. Tässä nyt on vaan vähän yrittää. Mutta ota huomioon, tässä myös on se, että mulla myös tulee työpaikan WhatsApp-viestit. Itse asiassa tarvitsen käydä laittaa valoja päälle, niin näette mun ruman naaman taas.
sen verran, että olen kuitenkin El Galzars, niin Twitch ei tykkää. Perseen reikä. Aha, ja vituiksi se meni heti. No. Uusiks vaan. Kaunis mies vittu. Jo tämän toki kävi siellä parra jossain, kun katto peiliin, että kuka, mitä vittua. Mikä saatanan lapsi sieltä kattoo peilistä? Vittu. Aha, kolmessa on sanonut helan nyt. Oh, tää on tämä bossi. Oh, sinä olis voinut mennä vaan kyykkyyn. Mulla on niin kuin 4 päivässä tullut jo pieni semmonen parimillisänki tähän jo. Tää alkaa olemaan kyllä vähän semmonen, wait, what? Perseen reikä! Fug. Aha. Pätki. Johan nyt on, kun tunkee kattoo tuohon Opsiruutuun. Näyttää nimittäin, että hyppi ihan nätisti punaisessa toi. Niin nyt se on. Nyt päästä taas tätä sikaria vastaan. Tää ei kyllä lupaa hyvää. Musta tuntuu, että se rahapino on helppo, eli kakkonen olisi napattava. Kolmonen, kakkonen. Ykkönen. Ai saatana. Mä en edes kerennyt väistää tota mitenkään. No saatana. Siinä mulla on poskisuutin. Toi on health appi, mutta kun se pitäisi vaan sit saada pidettyäkin tässä sigaarissa se health appi. Voi vittu. No niin. Huomasin, että keksit aina uusia kyllä. Okei,
Okei, nyt mä taisin alkaa olettaa, kuin helvetistä ei doimi. Pitää vaan vähän katella. No se meni loistavasti. Sellainen. Okei. Ykkönen. Kolmonen. Saadaan toi health appi. Sit on ykkönen, kakkonen, ei ku vittu. Jaa, sinä saatana. Perkele, kun tästä tulee tätä vittu, kun tästä tulee tätä taustaa takana, niin ei... Tää on tää vitun tausta tässä, mikä nyt häiritsee enimmäkseen täällä. Kun tästä tulee toi puut, niin... Se häiritsee eniten, elikäs tää oli, pitääkin kattoa, kutonen ei oo hyvä. Kutonen ei oo hyvä. Eli kolmonen mä oon ok. Kutonen ei. Tästä saadaan hela takaisin. Kakkonen ja kakkonen. Ou, vittu siinä. Kasipallo, saatana. Psykedeliapallo, perkele. Knockout! You die. Tuo ei ollut Tuo mä joka toi. Kutonen ei ollut oikein mikään mukavimmasta päästä just sen takia, et... Jumalauta, et se on droppinut freimejä. Pieni hetki, taas tulee näitä työpuhelun. Okei, eli kolmonen. Okei. Ai. No siihen se menikin sit tää mahis tässä näin, että... Se oli lähellä. Onneksi. Ooh.
Perkele, ei tuota pitänyt tehdä, mutta... Eiku aivan, niinpä niin. Rocken! Earthling Earth, heavy metal. Pitäis mä tohon kolmoseen saada toi hela, niin ois jees. Smoker! En vielä sano mitään, mutta tuntuu nyt ainakin, että... Meneisi suht kivuttomasti. Bacon bacon. Eli kolmonen. Katsotaan vitonen. Hitun kaniini. Muistaakseni jotkut puhuvat, että tämä kaniini on paski, mutta... Oh, no niin. OK. Numero on 7. Sit 3 ja 2. Perkele! Kävi niin lähellä. No voi vittu, se oli noin lähellä. Niin kolmonen... No, elikäs tohon ysistä mä en tiedä. Kakkonen. Kakkonen oli... Elwina-pullot. Kakkonen oli chipi. Oho. Oh, silloin se alini jäi vielä.
Oh shit. Aha. Kakkonen Kolmonen tuntuu nyt siltä omalta tässä nyt tällä hetkellä. Se sikaari on helppo, mutta... Käsigar on helppo, nyt kun sen alkoi ehkä jollain tavalla ymmärtämään. Pitää katsoa nämä oikeasti nämä helpoimmat. Oh, mä menin nyt liian... Okei. Okay. Elikäs... Pieni hetki, merkkaan nämä ylös. KD. Numero 3. Perhana pitää nyt pudottaa freimejäkin aika paljon, ne. Nyt tää pudottaa vittu freimejä ihan täysillä. Katsotaas... Kakkonen, että toi nelonen. Koska vitonen on ok, mutta katsotaan tää nelonen. Oh fuck. Vähän tätä mun nettiä. Herran jumala. Mikä tyttö se nyt on? Saatanan työt. Joo, tota noin. Knockout. Eli vitonen, eli kolmonen pitäisi sysäyttää. Fuck! Kakkonen. Meni ykköseen. Otetaan tähän sit suoraan tällä. Numero 5. Ja... Mm.
Fuck. Knockout. Se vitonen oli ihan fine. Vitonen oli se... Se oli nopea. Elikäs, mulla on vedettynä siis. 8 on 8 pallo, se ei ollut mikä. Sen mä pääsin aika ok. 7, 9 pitäis päästä, eli 2 ja 3. Ykkönen, voi vittu. Mä joudun tän paska hevosen vetämään nyt tässä samalla. Onks tähän ees olemassa juustotaktiikkaa? No, eikä tää ollut tarpeeksi juusto. Eli katsotaas, mä haluaisin päästä 9, eli C1. All right, sit katsotaas number 9 on... 7 on tämmönen poppo. All right, tää on... Hetkonen, se oli tossa. Okei, tää 9 on helppo.
Pitkä, mutta helppo. Ei. Wow. Ouch. No, sit sä tossa. Ei. Fuck, se on tiputtanut oikeesti freimejä taas. Oh well. No. Musta tuntuu, että sinä olet tuolla. Ei. No. Oh. Nyt mä taas ajattelin. Joo. All righty then. Alrighty then. Sitten tulee start over, niin... Okei, okay, kolmonen. Clever, so dapper, you could better believe this dice is loaded. Hi-dee-ho. Eli sigaari. Kolmonen. Sille, että päästään tonne ja... Fine. Joo. Sinne meni se ylimääräinen hiipaari. Minkä mä kyllä tuun tarvitsemaan tuossa King Dicea vastaan. Se tullaan tarvitsemaan King Dicea vastaan. Nyt se on vitonen, kakkonen, kolmonen. Omituista. Tuo ois pitänyt parruttaa kyllä. No nyt tää menee päin helvettiä tää homma. On yksi hipari. Jolla mun pitäisi päihittää King Dice. Toisaalta mä saan ysistä yhden, että... Kaksi hiparia King Dicen pieksemiseen. Ei hyvää päivää. Ding ding. Mä näen kun nää kaksi
maahan. Väärä. Minä kai jos tekee tarpeeksi kauan tota väärin. Kokeillaan, onko tässä mitään. Oh, se olikin oikea pari. Yksi hipor. Onko se ai. Se on tuolla. Okei. All right then. Kolmannen idis. Ja heti ensimmäisenä. Heti ekalla vituiksi. Heti ekallahan se meni vituralleen. Nää tupakat tässä nyt tekee tämän vaan lähinnä vaikeammaksi, noi tulipalot mitä tää ampuu. Tämähän muuten tää on aika helppo ja sit näistä näin. Toihan, no okei siis. Sweet. Elikkäs tähän tuli kolmonen. Koska kani. Kolmonen, kakkonen, kolmonen. En tiedä, saako mulla ovikello. En tiedä, kuuluuko se, mutta tulen kohta takaisin. Ei ollut, se varmaan kuului sitten pelistä, mutta etäisesti muistutti omaa ovikelloa, niin... mä kyllä painoin alaspäin. Ja peli nyt niin nyt ei...
kaksi hiparia. Ja mun on vedettävä muistipeli vielä. Oh wait, mä saan hilarin sieltä. Hiparin. Ei no hätä. Health up. This match will get red hot. You're up. Aha. No, saatiin se helaappi sieltä sitten ja menetettiinkin se sitten saman tien. Olisiko se tossa? Ei. Hui saatana. Hui perkele, se kävi lähellä. Hui saatana. No tuossahan toi on. Alakulma on se toinen. Tosta. Ei mutta wow. Tähän ehkä voisi vaihtaa sen haamun ultiksi sillä. Oho, no vittu. Sinne meni sekin chanssi tähän bossiin. Mulla pitää olla vähintään se kaksi hiparia ainenkin, että mä pystyn oppimaan sitä bossia. Lyöks se vaan kolmesti? Yksi. Kaksi. Meillä on yksi. Nonni. Harmi vaan, että tää vittu jökkii ihan saatanasti nyt näköjään ton mukaan. Koska tähän mun pitäis saada ponsattua se tohon noin, mun pitäis... Mä en pääsis vittu alkua pidemmälle. Oi saatana, en mä saakko tohon sikariin. Sikariin, en saanut kuin sikariin tuon. Vitun rööki. Alrighty then. Joo, se on tästä. Näköjään.
se sit on niinku tehdä se? Kutonenkin olisi ollut jees, mutta ei. Elikkäs hetkinen, nyt se on 3-2. Kolme. Sitten on 1-2 tai 3. 1-2 tai sitten 3. Diu. Taas. Kolme. Neljä. Ah joo, sitä pitää vaan ampua. Hui saatana. Tietyillä määrillä. Se oli tämä ja tämä. Muita mä en sit muistakaan. Hui saa, aivan. Tää ei ota sata... Mä en tiedä mistä tästä satat sitä damakee. Mut naru on yks, tai tuo... vaijeri on yks niitä, missä et ota. Mikä on... Okei, se oli se. No se oli loistavaa. Sinä et. Wow. Sweet as Jeebus! Knockout! Okei, eli kolmonen, ykkönen, kakkonen tai ei sitten. Okei. Se avitto otti toisella kädellä. Se olikin saatana sneaky bastard, relottikin väärällä kädellä. Shit. Vittu, mä pärrytin sen. Puolen väliin. Tota. Mä oon katso 2 tuntia tätä mättänyt, et... No, kyllä tää menee läpi vielä jonain päivänä. Jonain kauniina päivänä. Puoliväli on joo.
Vittu kun tämä nyt vittuilee täällä. Tästä tuu vittuakaan. Se meni hyvin. Heltappi. Se auttaa tässä kyllä. Se auttaa aika hyvin tässä loppujen lopuksi, kun riippuu mitä tää tekee ja... Aha, no, sinne se menikin. Voi vittu, tää meni nyt ihan penkialle tää veto. Tämä veto nyt. Mä saan yhden hiparin, mikä on vähän nihkeä kyllä loppujen lopuksi. Ei! Sen piti olla kolmonen eli ykkönen. Riitakai. Kolmonen. Tästä saa jees. Toi on mukaan ennota osumaan, mutta no. Vähän vedetään näin, että ollaan... Wow. Tää on low damage, long range, mut musta tuntuu, että sillä loppujen lopuksi ei oo mitään väliä. No, menetin sen sit samalla kun sain knockoutin. Jos tulee ensin se knockout ja sen jälkeen toi damage, eikä toisinpäin, niin en olisi menettänyt sitä. Mut kolmonen, vitonen, ysi on aika fine meikäläiselle, et... Ja heti kun menen sanomaan, niin totta kai sieltä sit tulee. Knockout! Kakkonen, ysi. Okay.
äijä. Se pitää vaan saada tietoa, kumpi käsi sieltä lähtee. Jos nyt päästään tämä ottamatta, hui saatana, osumaan. Ei. Joo, tosta apinasta otetaan damage. Muuten ei oikein oteta. Niin no okei, sitten tästä nää saatanan nuotit. Mutta on se hyvä silti aina tavaruilta, kun sen tiedä mikä tuolla on hurtboxi. Tuolla apinalla. Sinne meni nuotit. Yksi on sun, sinne on sun, siinä on sun nuotit. Mulla on yksi virhe, arvioi. Mikä vittu toi oli? Okei. Tämähän sekos ihan täydellisesti. En mä tiedä, sekosko tää bossi vai äskellisesti, vai olenko se vammin? Okei, okay, King Dicen päät jäi sitten viimeiseksi. Ainakin hyvä idealta. No voi vittu, kun mä menin katsomaan tonne chatin puolelle. Tämä tarkoittaa taas sitä, että arva kuka aloittaa. Kuka aloittaakin nolla pohjalta sittenkin. Ei oo kivaa. Voiko sen tässä tuhota näitä kortteja? Ei. Ei voi tuhota edes näitä kortteja, mut... Mä yritän viimeisen kerran ja sitten mä lopetan. Katsotaan sinänsä, että voin heittää teidät tonne. Kapteeni Susin chattiin, jos ei muut. Mut katso miten, minne tää vie. Jos tää vie deviliä, me kokeillaan deviliäkin kyllä sitten. Totta kai, mutta... Mä en oo täällä. Okei, se oli aika nätti, että... Okei, nyt alkanut vähän se... Au, no se... Oli vähän nihkeä. Mulla on kuitenkin kolme, ja mä olen seuraavana toivon mukaan saamassa sen... Safe zonein. Miten tuota kutosta mä en aio vetää, koska se on ihan hanurista. Kakkonen. Silloin kun noi on kolmonen, silloin kun noi olisi niinku kolmonen, vitonen ja ysi, niin olisi jees. Mutta se taitaa olla RNG:llä.
Et missä noi on noi lisäsydämet? Ei mun tuota kyllä pitänyt läsäyttää, mutta... Aina oli päist. Hui saatana, kun kävi lähellä. Se oli ihan se ton mä muistin just ton toisen dice, mutta toi eka minkä mä otin, oli ihan täysin randomi. Vaikkei siltä kyllä näyttänyt, mutta... Miks se toi? Ei. Just se viereen. Sinä oot tossa. Ei. Sit sinä oot siinä. Loistavaa. Ai, ai, ai. Sieltä vielä. Cuphead päät. Hui saakeli. En vielä menis vannomaan, että me on tämä bossi läpi sillä, tässä on. Tämän takia juuri, koska... Vittu mä parrytan ton kuitenkin, mutta ei, kun sit tuo sumaa tulee, kun ei. Mä pitääkö katsoa oikeesti tarkemmin vielä, että mistä sen parryin. Tu yksi kerta vielä. Jos en pääset King Dicea, niin sitten multa menee moti taas tältä päivältä. Vähän tällaisia parin tunnin sessioita, mut... Se meni nätisti. Hyi saatana, pudotettuja premiä 6000. Toisaalta se on vain 2.2. Johan tää nyt. Se voi olla mun netistä nyt tällä kertaa jopa, niin... Ei mitään. Kakkonen. Se olikin vain safe. Vittu mä säikähin aluksi, että ei saatana, nyt mä johonkin toiseen bossiin, mut... Here's a real high-class battle. It's on! Oh, right, mä unohdin vaihtaa sen.
No joo. Niin mä en edes yritä tapattaa itteen, niin mähän yritän olla ihan normaalisti. Tuota en olisi halunnut. Varsinkaan yhdellä hiparilla. No ei sekään kyllä noin vaikea, että on vaikeampi ollut, et... Kasikin on menenyt sinne po. Okei, vaikka se meni ottamatta osumaan, mutta se on vähän tommonen... Okei, se vaan... Okei, kasi on jees. Kakkonen... Ei! Kaks. Nyt sitten kaks. Ah, se on vaan kerran se start over. Huh! Nyt kakkonen. Koska tässä mä en pysty tekemään mitään. Kun se tulee tommonen kolme, mä en pysty, mun pitää oikeesti saada se niinku... Toi oli jo ihan niinku... Tuota ei pitänyt tehdä, myönnettäköön sen verran. No, jos tähän kaadutaan, niin... Nyt tähän jäädään, tähän myö kaadutaan aika... Ah, ei se olisikaan ollut ton vaikeampi loppujen lopuksi. Tietty pitää vaan varoa tota, toi shottilasi ensin ja siitä sit toi. Kakkonen. Tää on vähän tällainen joo, et... Tämän mä halusin vaan sen, että mä saan tästä tän hiparin, jonka mä kuitenkin tunnen heti menettää vissiin ensimmäisenä. Kolme! No en ainakaan vielä menettänyt, mikä on ihan vitu jees. Nythän se läks sieltä. No. Saa sit nähä, saa sit nähä.
jäniksen kimppuun. Eikä tuu onnistuu. Aha. No voi vittu, tuota ei pitänyt tehdä. Seiska. Seiska oli... Po. Eiku niin sinä. Seiska oli ruletti. Mä jätä tältä päivältä tähän, että on tässä jopa 2,5 tuntia. Mulla on King Dice Devil jäljellä. Ne menee joskus. Ehkä ensi kerralla. Ehkä ei. Eikö sitä seuraavalla? Mut katsotaan tästä sitten eteenpäin. Nyt se on mummoiselta mois. Moikkelis moi.